Nokian Renkaat jatkaa uusien kesäisten Hakka-tuoteperheittensä laajentamista uutuusperheellä nimeltään Nokian Hakka Blue. Tämä on jatkoa vuosi sitten esitellylle Nokian Hakka Green-konseptille. Kuten Nokian Hakka Green valikoimassa, niin tässäkin uudessa Nokian Hakka Blue-perheessä esittelemme useamman nopeusluokan tuotteita. Nopeusluokat ovat tässä Nokian Hakka Blue-perheessä V ja W, eli lähtien 240 km tunnissa aina 270 km tunnissa maksiminopeuteen. Nokian Hakka Blue-tuotteet ovat siis suunniteltu hieman suorituskykyisempiä autoja varten. Uutuuden kehitystyössä käytimme muun muassa suurnopeuskameraa hyväksemme tutkiessamme pintamallin toimivuutta märällä ja kehitimme useita elementtejä pintamalliin, joilla saimme renkaan märkäpitoa parannettua. Märkäpitoon ja vesiliirtoon panostettiin niin uudella pintamallilla kuin uudella kulutuspintasekoituksellakin. Uusi Dry Touch imuputkilamelli ja uudet poikittaismuotoilut olkapääalueet takaavat turvallisen ajon märällä tienpinnalla. Uusi Dry Touch-lamelli johdattaa märällä pinnalla ajettaessa veden pinnan ja ajoalustan välistä renkaan pääuriin, eli rengas saa täten pitävämmän otteen kuivemmasta ajoalustasta. Uuden lamellimuotoilun ansiosta myös renkaanpito kuluneena on parempi, koska kuluessaan uuden Dry Touch-lamellin suu laajenee. Poikittaisin olkapääuriin muotoiltiin niin sanotut syökseurat, eli poikittaisuran uratilavuutta kasvatettiin muotoilemalla uran seinämää. Täten saadaan uraan varastoitua enemmän vettä ja tämä parantaa renkaan vesiliirto-ominaisuuksia. Uusi kulutuspintasekoitus V- ja W-nopeusluokkaan säädetty silika-mäntyöljy-yhdistelmä toimii turvallisesti myös erittäin matalissa lämpötiloissa ja varmistaa täten hyvän märkäpidon myös suurilla nopeuksilla nopeastikin vaihtelevissa Pohjolan lämpötiloissa. Korkeamman nopeusluokan renkailta vaaditaan myös hyviä korkean nopeuden ominaisuuksia. Näitä ovat muun muassa hyvä ohjautuvuus, hyvä käsiteltävyys ja ohjaustarkkuus. Uusilla rakenneratkaisuilla ja uudella pintamallilla uudessa Nokian Hakka Blue rengasperheessä panostettiin voimakkaasti myös ajettavuuteen. Nokian Hakka Blue-renkaan pintamalli on niin sanottu inside-outside-pintamalli, joka tarkoittaa sitä, että ulko-olkapää on jäykempi, eli kuviopalat olkapäällä on tuettu ja sidottu yhteen yhtenäisellä rivalla, ja sisäolkapään poikittaiset urat ovat avonaiset, jota kautta vesi kulkee hienosti pois renkaan ja tien välistä. Veden virtausta tehostetaan myös 4 leveällä kiilloitetulla pääuralla kehän suunnassa. Urien kiilloitus antaa myös tyylikkään ulkonäön uutuustuotteelle. Olkapääalueita myös tuetaan urien seinämien 20-asteisilla kallistuskulmilla, jotka tukevat rengasta erityisesti kaarreajossa. Kulutuspintarakenteessa on myös tavoiteltu mahdollisimman tarkkaa ohjausvastetta ja samalla nopeaa ja tarkkaa ajettavuutta. Vahva keskiripa tukee keskialuetta ja kulutuspinnan keskialueelle on nostettu pinnan alle hieman jäykempää kumisekoitusta, jolla saadaan renkaan stabiliteettia ja ohjaustarkkuutta parannettua. Mukavuutta parannettiin jo Hakka Green renkaasta tutulla golfpallokuvioinnilla pääuran sivussa. Tällä muotoilulla saadaan renkaan urassa kulkevan ilman aiheuttamat korkeat äänipiikit leikattua pois ja täten renkaan kokonaisäänitaso saatiin miellyttävälle tasolle. Muotoilu myös jäähdyttää renkaan kulutuspintaa ajossa, mikä takaa paremman kestävyyden. Luonnollisesti uutuuden suunnittelussa otettiin myös mallia Hakka Green-perheen aloittamasta ympäristöystävällisestä kokonaisuudesta. Uutuuden vierinvastus on puristettu kyseessä olevan nopeusluokan kärkeen. Haaste on kova, koska samalla renkaan nopeuskestävyys aina 270 km tunnissa on varmistettava vahvalla ja kestävällä vyörakenteella. Uutuus pintakumisekoituksella saadaan uuden pintamallin kanssa alennettua jälleen vierinvastusta. Tämä tarkoittaa luonnollisesti pienentynyttä polttoaineen kulutusta ja vähäisempiä CO2-päästöjä. Mäntyöljyllähän saimme molekyylien välistä kitkaa pienennettyä ja täten myös renkaan pinnan kokonaislämpötilaa laskettua, joka tarkoittaa myös parempaa kestävyyttä. Uuden Nokian Hakka Blue-renkaan pinnassa on luonnollisesti Nokian renkaiden patentoima kulumisvaroitin, eli selkeät numerot, jotka kertovat milleinä pääuran syvyyden.
Uuden Nokia Hakkaplu-renkaan sivupinnassa on tuttu infokenttä. Tähän kenttään voi asennusvaiheessa merkata renkaan paikan auton alla plus käytettävän ilmanpainearvon. Koko valikoima Hakkaplu-perheessä on kattava. 21 kokoa alkaen 15-tuumaisesta ja päättyen 17-tuumaiseen. Kaikki koot on myös XL-merkittyjä, eli renkaat on varustettu korkeimmalla mahdollisella kantavuudella. Uutuustuote tulee markkinoille keväällä 2012. Tuotetta myymme avainmarkkinoillemme eli Pohjolaan ja Venäjälle.